paikalle. Sieltä tulee SDP:n kaupunginvaltuutettu ja tuleva aluevaltuutettu, Kemin kuntavaalien äänikuningatar, biofyysikko ja väitöskirjatutkija Viivi Jänne. Hyvät toverit, hyvät ystävät, on tosi suuri ilo ja kunnia olla tänään täällä puhumassa teille työväen vappujuhlassa sosiaalidemokraattien puhujana. Ja erityisen merkityksellistä tästä päivästä tekee se, että tämä on ensimmäinen kerta liki 20 vuoteen, kun Kemissä juhlitaan jälleen yhteistä työväen vappua, suurempana kuin pitkään aikaan. Ja on ihan valtava upea nähdä teitä näin paljon täällä paikalla, täällä aurinkoisella Kemin Täikön torilla tänään. Tässä on kuultu jo useampi todella ihana, todella upea puhe ja upeita musiikkiesityksiä ja kiitos kaikille edellisille puhujille ja esiintyjille niistä. Vappu on perinteisesti ollut ilon, valon, työväen ja opiskelijoiden juhlapäivä. Tänä päivänä, kun Suomea johtaa oikeistolaisin hallitus sitten sotiemme ja kun maailma ympärillä myrskyää, Euroopassa soditaan, Gazan kansanmurhaa ei ole pysäytetty ja sopimusperustaista maailmanjärjestystä revitään rikki sekä ihmisoikeuksia tunnutaan kulkevan taaksepäin, niin juuri tänä päivänä nämä teemat, mitä vappu symboloi meille, on ehkä tärkeämpiä kuin pitkään aikaan. 2 vuotta sitten Suomessa käytiin tiukkaa vaalitaistoa eduskuntavaalien tiimoilta. Takana oli Rinteen-Marinin hallitusten vaikeat, kriiseen leimaamat vuodet. Koronapandemiasta ei ollut keretty kunnolla vielä jaloilleenkaan, kun Venäjän raaka hyökkäyssota Ukrainaan horjutti meillä vallinnutta maailmankuvaa, jossa sota Euroopassa kuului itsestään selvästi menneisyyteen. Ja demokraattiset, rauhaa ja sopimusperustaista maailmanjärjestystä kunnioittavat ja tavoittelevat valtiot olisivat tulevaisuutta. Koronapandemiasta, Ukrainan sodasta, energiakriisistä, laukalle lähteneestä inflaatiosta ja korkokriisistä huolimatta Marinin hallitus luotsasi Suomea päättävästi kohti tulevaa, teki useita tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta parantavia uudistuksia ja toteutti siihen aikaan maailman kunnianhimoisinta ilmastopolitiikkaa. Marinin hallitus jättikin tulevalle kaudelle perinnöksi ennätyslukemiin nostetun työllisyyden ja tulevaisuuteen toiveikkaasti suhtautuvan kansan. Kriisivuosien jälkeen vaaleista kuitenkin onnistuttiin luomaan Marinin hallituksen poikkeuksellisesta suosiosta huolimatta voimakkaammin kokoomuksen ja perussuomalaisten toimesta talous- ja velkavaalit. Kokoomus voitti vaalit velkapopulismilla, lupailemalla, että nyt on oikea aika lopettaa velaksi eläminen, että koulutus tulisi kokoomuksen johdolla olemaan erityissuojeluksessa, että Suomeen luotaisiin 100 000 uutta työpaikkaa, että kansan koulutustasoa nostettaisiin ja että koko kansan hyvinvointi lisääntyisi, kun talous saataisiin näillä toimilla nousuun. Perussuomalaiset taas totesivat, että heikompi osaisilta leikkaaminen ei heille käy. Nyt, reilu 2 vuotta myöhemmin, päähallituspuolueiden vaalilupaukset ja hallitukselle asetetut tavoitteet ovat osoittautuneet täydiksi bluffiksi. Ja 2 vuoden aikana Orpon hallitus on heikentänyt hyvinvointivaltiota aivan ennennäkemättömällä tavalla. Hallituksen politiikka on ollut kylmää kyytiä kunnille, heikompiosaisille, työntekijöille, ammattiliitoille, mutta myös ihan tavallisille suomalaisille. On leikattu asumistukea ja työttömyysturvaa, suojaosat ja lapsikorotukset on poistettu, terveydenhuollon asiakasmaksuja on korotettu, lääkkeiden verotusta on korotettu ja yleistä arvonlisäverokantaa nostettu. Kuntien valtionosuuksia on heikennetty ja mittavat veronkevennykset tulevat myös vaikuttamaan kuntiin suuresti. Vastoin lupauksia koulutuksesta on leikattu merkittäviä summia. Ammattikoulutuksesta yli 100 miljoonaa euroa, korkeakoulujen perusrahoituksesta tullaan myös leikkaamaan yli 100 miljoonaa euroa. Ja opiskelijoiden asema on entisestään heikennetty, kohdistamalla heidän etuuksiin useita leikkauksia. Valtaosa näistä Orpon hallituksen leikkauksista kohdistuu samoihin ihmisiin, ja nämä muodostaa yhdessä aivan kohtuuttoman suuren taakan jo valmiiksi haastavassa taloudellisessa tilanteessa eläville pienituloisille. Hallituksen politiikan seurauksena työttömyys on lisääntynyt, asunnottomuus on lähtenyt pitkästä aikaa ensimmäistä kertaa 20 vuoteen kasvuun. Häädöt on lisääntyneet, 17 000 lasta on pudonnut köyhyyteen. Samaan aikaan pääministerin tuloluokalle, kaikkein suurituloisimmille,
annetaan tuhansien eurojen veronkevennyksiä jo toista kertaa hallituskauden aikana. Lukuisat asiantuntijat on esittäneet arvioita, joiden mukaan nämä päätökset tulee syventämään talouden ahdinkoa ja vain kiihdyttämään velkaantumista, ei taittamaan sitä, vaikka hallitus niin väittää. Orpon hallitus on myös merkittävällä tavalla heikentynyt julkista terveydenhuoltoa romuttamalla 7 päivän hoitotakuun, korottamalla asiakasmaksujen kattohintoja ja vaatimalla alueita pitämään kiinni kohtuuttoman tiukasta aikataulusta mittavien alijäämien kattamiseksi, mikä on pakottanut alueet valtaviin säästöihin. Useilla hyvinvointialueilla, myös meillä Lapissa, päättäjien on tullut pohtia, rikotaanko alueella näissä säästöpaineissa perustuslakia vaarantamalla leikkauksilla lakisääteiset palvelut, vai rikotaanko rahoituslakia ja todetaan, että alijäämät on mahdotonta kattaa vaaditussa aikataulussa. Yksi päätös meillä täällä Kemissä tuntuu kuitenkin erittäin raskaana. Nimittäin meidän sairaalamme Länsi-Pohjan keskussairaalan palveluita jouduttaisiin hallituksen läpirunnoman niin kutsutun sairaalalain myötä supistamaan mittavasti. Hallitus oli arvioinut tämän tuovan säästöjä, mutta kuten hyvinvointialue itse jo ennen lakimuutoksen hyväksymistä arvioi, säästöjen sijaan muutos lisäisi alueemme kustannuksia. Summa on todella merkittävä, noin 10 miljoonaa euroa. Lisäkustannusten lisäksi alueen ihmisten palvelut luonnollisesti heikkenis hyvin merkittävällä tavalla, eli me joutuisimme maksamaan hyvinvointialueella korkeampaa hintaa heikommista palveluista. Tässä asiassa on kuitenkin onneksi näkyvissä myös valonpilkahduksia, sillä eilen hyvinvointialueen hallitus on yksituumaisesti päättänyt, että muutokset Länsi-Pohjan keskussairaalan toimintaan ja koko Lapin hyvinvointialueelle pyrittäisiin minimoimaan ja että alue hakee Länsi-Pohjan keskussairaalan osalta lakimuutosta tähän asiaan. Toivokaamme, että mikäli Orpon hallitus edes yhdessä asiassa kautensa aikana kuuntelisi asiantuntijoita ja todellisia lukuja, niin tämä olisi se asia, ja meidän sairaala säästyisi. Mutta hyvät ystävät, hyvät toverit, yö on aina synkimmillään juuri ennen aamukoittoa, ja meillä on tälle aito vaihtoehto. Mä synnyin itse lamaruntelemaan 90-luvun Suomeen, mutta mun lapsuutta silloin 90-luvun lopussa ja 2000-luvun alussa leimas ennen kaikkea toivo. Suomi, tuo pieni, tuntematon pohjoinen maa, oli onnistunut luomaan maailman parhaan koulujärjestelmän, minkä seurauksena me paistattelimme vuodesta toiseen PISA-tulosten kärjessä. Meillä taattiin jokaiselle lapselle yhdenvertainen oikeus opetukseen, minkä ansiosta meillä kenestä tahansa saattoi aidosti tulla ihan mitä tahansa. Me tunsimme aivan valtavaa kansallisylpeyttä meidät rytinalla maailmankartalle heittäneen matkailupuhelinvalmistaja Nokian menestyksestä, ja sen varavedessä me tavoiteltiin yksissä tuumin sitä, että Suomi olisi maailman teknologiakehityksen ja tutkimuksen kärkeä. Suomalaisesta hyvinvointivaltiosta, joka on suurelta osin sosiaalidemokraattien kädenjälkeä, oli onnistuttu luomaan todellinen menestystarina, mikä tietyllä tavalla kiteytyi siihen 2000-luvun alun ilmapiiriin ja kansan yhtenäisyyteen. Tänään täällä on puhuttu paljon rauhasta, mutta rauha on kuitenkin paljon muutakin kuin sitä, olemmeko me aktiivisessa sodassa tai millaista ulkopolitiikkaa me harjoitamme, kuten näistä edellisistäkin puheenvuoroista on käynyt todella hyvin ilmi. Rauha on onnellisuutta, ihmisarvoista elämää, toimeentuloa, osallisuutta, oikeutta olla oma itsensä. Rauha on sitä, että voi luottaa siihen, että yhteiskunta ottaa kiinni, mikäli omat voimat loppuu. Rauha on sitä, että jokainen pidetään mukana, eikä keneltäkään vaadita kantokykynsä enempää. Hyvät ystävät, Orpon hallituksen valitsema tie ei ole se ainoa mahdollinen, eikä se meidän mielestä ole myöskään se oikea tie. Me voimme valita tehdä toisin ja meidän tulee valita tehdä toisin. Me voimme jo paikallisesti kunnissa ja hyvinvointialueilla tehdä erilaista politiikkaa. Me voidaan kehittää, ylläpitää, auttaa ja tukea. Me voidaan panostaa hyvinvointiin, me voidaan auttaa heitä, joilla omat voimat ei riitä. Me voidaan ottaa heidät kiinni silloin, kun he putoaa. Me sosiaalidemokraatit haluamme luoda kestävämpää huomista sekä kunnissa, hyvinvointialueilla että eduskunnassa. Ja nyt, jos koskaan, on äärimmäisen tärkeää, että koko työväenliike on tässä asiassa yhdessä. Me vaalimme hyvinvointivaltiota panostamalla koulutukseen ja osaamiseen, ja me myös vahvistettaisiin julkista terveydenhuoltoa toisin kuin Orpon hallitus tällä hetkellä tekee. Me teemme kunnianhimoista ilmastopolitiikkaa ja suojelemme luontoa ja luonnon monimuotoisuutta.
Me kannustetaan ihmisiä työelämään, ei leikkaamalla, vaan kohdennetuilla, laadukkailla ja toimivilla palveluilla. Me tuemme yrittäjiä ja eritoten pienyrittäjiä, jotka hallitus on unohtanut. Me kehitämme ja vaalimme kulttuuripalveluita ja tunnistamme kulttuurin arvon hyvinvoinnille. Kunta- ja aluevaaleissa kansa antoi jo selvän mielipiteensä siitä, että suunta, johon hallitus nyt Suomea on viemässä, ei ole se, mihin me sitä tahdomme nähdä vietävän. Valitaan myös jatkossa kestävämpi, oikeudenmukaisempi ja solidaarisempi huominen. Hyvää vappua teille kaikille.